Niin huomenta. Tänään on sunnuntai ja matka Tallinnaan lähti taas uudestaan käyntiin. Nyt takaisin täältä Haapsalusta ja mä täällä nyt olin yhden päivän, vietin ihan lepopäivää. Ystävien kanssa oltiin merellä ja muuta mukavaa. Nyt päivä on luvattu vähän vesisadetta sun muuta, mutta kuitenkin myötäinen tuuli. Aurinko paistaa toistaiseksi ja tämmöistä pilvenhatteraa täällä pitkin poikin. Tää on hieno paikka. Tää on tällainen vanha kartano sitten. Urvumaa Nor-paikka. Tosi hieno iso rakennus. Tänään olisi tarkoitus ajaa tästä nyt Haapsaluun ensin ja sitten Linnanpiähän ja sitten siitä ylös ihan sinne rantaan pikkuteitä pitkin takaisin Tallinnaan. Tänään en luultavasti aja takaisin Tallinnaan asti. Ei ole ainakaan välttämätön tarkoitus, mutta katsotaan mihin se nyt sitten päätyy. Eikäläisen tämän päivän retki. Keli lupaa nyt aika hyvää, ainakin näyttää siltä ja tuntuu siltä. Jatketaan tästä matkaa. Taas jatkunut tää matka. Ei oo vasta että kun 25 kilsaa ja päätin lähteä täältä rannan kautta. Siinä näytti vielä tuo Eurovello 1 tänne. Ja heti tuolta Linnanpäästä lähdettyä niin rupesi tulemaan tietyötä. Toisaalta tietä numero 17, mistä mä ajoin Haapsaluun, oli samanlainen tietyömaa. Tätä nyt mennään ja ryskytellään menemään. Tää on aika huonokuntoista, mutta työn mukaan tuossa olisi niin kuin 5 kilsaa tämmöstä. Sitten tää pitäisi muuttua takaisin asfalttitieksi. Tää oli yllätys, että Eurovello 1 lähti. Totta kai menee täältä ja mulla henkilökohtaisesti. Ja sen takia mä nyt lähdin seuraamaan mielenkiintoista seuraamaan, millaisia reittejä nää on. Ja miten se on täällä opastettu. Hirveästi menee autoa kuitenkin täältä ja täällä oli kaikennäköistä puuhakeskusta sun muut puhkumaa ja yön bed and breakfast on ollut tässä tien varrella jo. Tämä on hyvin tyypillistä täällä. Kurjet huutaa. Täällä on hirveästi tämmösiä ihan entisiä viljapeltoja, mitkä on jäänyt kesannolle. Hirveästi on ruvettu nykyään sitten jo viljelemäänkin. Tämmöistä tietä mennään nyt jonkun aikaa. Tätä pitäisi tosissaan olla se 5 kilometriä. Ja keli on hieno. Hyvin mieltä tuuli ja sekin on myötäinen ihan toista kuin tuossa oli. Katsotaan mihin tää menee. Kyllä täällä nyt kelpaa. Perjantai eli päivä niin oli ihan jees keli, mutta hirveä vastatuuli ja 119 kilsaa tuli ajettua vastatuulta. Tuli aika poikki. Sen takia 5 maareissu jää tekemättä, mutta katsotaan mitä tää päivä tuo nyt tullessa, että hyvältä tää nyt vaikuttaa, vaikka tie on vähän huono. Aika paljon näitä tosi isoja tuulimyllyjä. Aika vähän tietä. Katsotaan jos mä voin jahtaamaan tuolta. Kookkaita. Tie muuttu. Onko hyvä? No niin hyvä, mitä nyt yleensä Virossa on ollut. Siinä on tämmönen muutaman talon hypäs kerrostalo ja vähän ohi siitä mä ja myötätuulta. Paljon tulee polkupyörällä porukkaa vastaan. Nyt on tullut jo tänään on 4 ihmistä. Yksi pariskunta oli Saksasta menossa myös Tallinnaan. Ja nyt tuli toinen pariskunta vastaan tuossa. En jutellut sen enempää, huudeltiin vaan hyvät päivät jatkot. Katsotaan mihin päästään. Joo, eli nyt ollaan tultu Eurovelloa pitkin, tosi hieno tie. Siellä oli asfalttitietä hyvää. Nyt mä oon tullut hetken matkaa ihan soratietä, mikä on
On hyvä kuntosta. Soratieksi ihan Suomen sorateihin verrattavaa. Ihan hyvä ajettava, jos on vähänkin leveämmät renkaat. Nyt lähtee Eurovello kääntymään tolle. Se on nyt ihan metsätietä sitten. Katsotaan minkä näköistä, mutta ilmeisesti ajettavaa kuitenkin, koska Eurovello sieltä menee. Ja Tallinnaan olisi nyt 119 ja Novaan 10. Pyörä kulkee tosi hienosti. Renkaat toimii nyt, nämä isommat renkaat mulla hyvin. 47 milliä leveät ja nämä korkeimmat myös, plus renkaan profiili on tommonen, että se on joutuisa ja kevyt mentävä, mutta silti se ottaa noita iskuja vastaan aika hyvin. Ei mitään. Mä lähden kattoo, tosta lähtee pikkutie, mikä on Eurovello 1. Se on aika pientä ainakin tosta. Katsotaan mihin se menee. Siitä on luultavasti noin 10 kilometriä ainakin tätä pikkutietä ja mä otan nyt sen riskin, että se on ajettava ja luulen niin. Tuskin sitä olisi muuten Eurovelloksi merkitty. No niin, nyt ollaan Eurovelloa ajettu. Tallinna on tuolla ylhäällä. Romuspaikkaa ollaan. Tästä jatketaan matkaa kohti Tallinnaa. Tässä on hienoja paikkoja ollut. Tietoisin nyt vähän on tässä remontissa ja se oli aika pätkä. Se meni off-road ajoksi. Tollain kylästä nimeltä Nova. Tästä jatketaan matkaa Tallinnaa. Täällä tarvitaan Virossa maastoauto. Se oli melkoinen seikkailu tosta ajaa. Näkee kyllä pyörästäkin. Ei se ollut pitkä matka, 100-200 metriä, mutta täällä on pehmeitä tosi hienoa jatkaa, mistä tää on nyt tehty tätä remontoidaan tätä tietä. Tästä on nyt vähän reilu 100 kilometriä, 109 kilometriä on Tallinnaan. Ja mä oon ajanut tänään nyt sitten jo. Tänään on ajettu 62 kilometriä. Ja katsotaan mihin asti jaksaa. Mihin asti jaksaa, ei mitään. No paniikki. Katsotaan minne päästään. Tässä nyt näyttäisi tällä alueella olevan leirintäalueitakin aika hyvin. Mutta katsotaan mihin tää Eurovello vie. On paljon paikkoja missä voi yöpyä Viron maassa.